Turun tuomiopäivän finaalilaji on nimeltään Vielä kerran hanaa ja yhteistyökumppanin lajissa toimii Bear Bells. Lajissa 7 urheilijat suorittavat ecobike-pyöräilyä sekä DT:n eli 5 kierrosta seuraavia liikkeitä aikaa vastaan. 12 maastavetoa, 9 hang cleania ja 6 shoulder to overheadia. Laji on jaettu 3 eri intervalliin, joista jokainen alkaa ecobike-pyöräilyllä. Pyöräilyn jälkeen urheilija aloittaa DT:n suorittamisen. Ensimmäinen ja toinen intervalli ovat pituudeltaan 3 minuuttia ja viimeinen 4 minuuttia. Intervallien välissä on minuutin tauko. Urheilija pyrkii pääsemään mahdollisimman pitkälle DT:ssä intervallien aikana. DT jatkuu aina pyöräilyn jälkeen siitä, mihin urheilija on edellisessä intervallissaan päässyt. Laji päättyy siihen, kun urheilija on saanut koko DT:n valmiiksi ja juossut maalimatolle. Puhdistamo Elite-sarjassa painot ovat suuremmat kuin avoimessa eli RX-sarjassa. Tulokseksi merkitään lajin suorittamiseen kulunut aika.